No niin, moro vaan kaikille. Meidän äänestön nimi on Jonne Eloksi. Ja tännestä olen miettinyt ennen muuttoa. Joo, silloin kun mulle tuli tää muuttopäivä tietoon, että milloin mä muutan ja milloin, niin. Ja sit mä rupesin miettimään äänen paprikapannulle, että kun mä muutan, tupetaanko mä enää vai en? Vai loppuko tupe siihen, kun mä muutan? Ja ilmeisesti olen jatkanut tupea ja TikTokia ja näitä juttuja ja joo. Tännöstä asiaa miettisin ennen muuttopäivää. Että mitä mun someharrastuksille käy, että jatkanko vai jääkö someharrastuksen tonne vanhalle kämpälle. Ei onneksi jäänyt. Onneksi ei jäänyt someharrastaminen tonne vanhalle kämpälle. Aika hassu, että mä olisin tännöstä pohtinut. Paprikalle pohtisin myös sitä, että mitä jos mä lopetankin tupen sitten, kun mä muutan. Mut ihan hyvä vaan, että en lopettanut. Mä niin näköjäs jatkaa ja joo. Näin on. Joo, tämmöistä asiaa mä miettisin ennen kuin mä muutin tuota vanhalta kämpältä tähän näin. En tiedä miksi. Hassua. Mutta onneksi en lopettanut somen tekemistä, vaikka pohtisin sitä asiaa. Näin on. Mut hei, tää video taitapi olla tästä näin ja se on sitten varmaankin sitten moro. Tilaa mun kanavaa huhtikuun kunniaksi. Ette missä mitä videoita kun tilatte kanavan ja laita ilmoituskellon päälle. Joo.